Seuraavana rallikaravaani siirtyi Turkuun, Turun ja Uudenkaupungin välissä ajettuun Länsirannikon ralliin. Siellä kokeiltiin F-kupissa jotain uutta. Nimittäin kaikkien pätkien päässä ei päässyt huoltamaan, vaan huoltopaikat oli keskitetty ja näin saattoi sitten joutua ajamaan muutamankin erikoiskokeen ennen kuin pääsi huoltoon. Tästä kuitenkaan kaikki kilpailijat eivät olleet kovin mielissänsä. Mutta me siirrymme nyt sitten kuvauksissa heti ensimmäiselle erittäin vaativalle seijaisten erikoiskokeelle. Länsirannikon rallissahan perinteisten F-kuppilaisten lisäksi olivat mukana myöskin sarjan ulkopuolisina kilpailijoina muun muassa Seppo Kovanen, joka lähti matkaan sitten F-läisten perässä kilpailunumerolla 54 ja pääsi yllättämään muut sieltä takaa. Ykkösenä lähti kuitenkin matkaan pistejohdossa johdon mukaisesti Timo Kuukka Harri Jaakonsaaren kanssa. Ja sitten perässä pienemmän luokan johdossa oleva Mikael Sjöberg Susanna Karikuusen kanssa. Ja edelleenkin sitten kolmantena Erkki Kimmo Veijo Nurmela, jotka ovat F-kupin toisena isommassa luokassa. Ja tasaista jälkeä tehnyt Ilkka Kiviniemi Timo Rossin kanssa on puolestansa pienemmässä luokassa kolmantena. Tässä tuli sitten Juha Högström Kim Johan Nuikan kanssa ja oli joutunut vuokraamaan tähän kilpailuun sitten auton sitä varten, kun edellisenä viikonloppuna tuossa Junnu SM:ssä oma tuhoontui lähes täysin. Ja heti ensimmäisen erikoiskokeen ensimmäisessä mutkissa nähdään jonkinnäköistä toimintaa. Paikka on tunnettuakin tunnetumpi, mutta kaikki eivät ole ralliautoilua vielä vuositolkulla seuranneet ja eivät näin ollen tunnista sitten paikkoja ennakolta. Tässä nostotalkoisiin joutuu Jarmo Laaksonen Juha Laaksosen kanssa ladoinensa. Mutta vielä hurjemmin käy Heikki Laaksolle ja Timo Nuotilalle. Ei lähde kilpailun liikkeelle Janni Kastreenillakaan, joka spinnaa sitten heti ensimmäisessä mutkassa. Erittäin vaikea ykköserikoiskoe on vaikea loppuun saakka ja EK:n loppupäässä on sitten toinen kuvapaikka meillä. Ja täällä katsotaan hieman sitten ykköserikoiskoen tilanteita. Hieman ehkä yllättäen. F-ryhmän kärki ei tällä kertaa täällä avauserikoiskokeella yltänyt parhaimpaan vauhtiin, vaan nopeimman ajan ykköserikoiskokeelle ajoi Seppo Kovanen oppeltaretkiä esillä. 4 sekuntia joutui antautumaan sitten Kari Nurmi 2-tonnisella RS:llä ja sekunnin päin Nurmesta puolestaan kaasutteli Heikki Lappalainen. Hieman runsaan 6 kilometrin mittaisella kiirustaipaleella tosiaankin toiseksi nopein yleiskilpailussa oli tässä kaasutteleva Kari Nurmi, jolle sitten loppukilpailussa vauhtia nostanut Timo Viskari tässä Corolla GT:llä jäi peräti 11 sekuntia. Ainoreitteen puolella Markku Kallio ei löytynyt aivan terävimmästä kärjestä, vaan jäi 5 sekunnin päähän kärjestä. Sen sijaan numerolla 64 ajanutojen Mikko Raiski kaasutteli 4 sekunnin päähän kärjestä. Ja numerolla 65 matkaan lähtenyt Starlet-kuljettaja niin ikään Jyrki Vuorinen ajoi ainoreitten pohjat, jotka pitivät loppuun saakka. Minna Lindroosille tuntui ensimmäinen erikoiskoe olemaan hieman vaikea ja tyttö löytyy vasta 22 sekunnin päässä kärjestä. Sen sijaan Marko Mänty tulee kovalla vauhdilla, jää vain 3 sekunnin päähän kärjestä ja on 4. Ja kameraamme tällä nauhalla kuskannut Ari Saarikivi ajaa tasaajan Marko Männyn kanssa.
Ari Laivola niin pistää siitä sekunnin ja Erkki Lehtonen siitä puolestaan sekunnin ollen sitten yleiskilpailun kakkonen avaus erikoiskokeella. Nyt on ensimmäiset kokemukset sitten ralliauton kyydistä. Oliko huimaa menoa? No oli se aika huimaa menoa. Kyllä se muutaman kerran vattan pohjasta otti ja niin edelleen. Tuliko rintapeltiin kovatkin lommot? No ei tullut. Ei tullut. Istuminen. Ja nyt on menossa radioaalto ja sitten seuraavana kyytiin. Mites tässä vaiheessa, kun et vielä tiedä mitä edessä on, että pelottaako? Ei oikeastaan pelota. Mä oon kerran aikaisemmin ollut asfalttipätkällä ralliauton kyydissä. Se oli mulla, jos suoraan sanotaan, niin hiukan pettymys. Eli mä toivon, että tällä kertaa on semmoinen kuski, joka painaa hanaa, että mennään tosiaan niin vauhdilla, että ei pelota. Hannu Hotanen toimi täällä siis vipauton kuljettajana ja keräsi näin sitten pisteitä niin kilpailujärjestäjille kuin itsellensäkin. Ja näin olemme sitten erikoiskokeen maalissa, jonne saapuu Timo Kuukka. No niin, Timo Kuukka, ollaan ikään kuin voittajana maalissa, ainakin täällä ykköspätkän maalissa tässä vaiheessa. No ei sujunut hyvin, että spinnattiin tuolla melkein heti alussa. Tuntuu olevan niin liukasta, että... Vai heti ekas oikeassa vai? Ei ollut eka oikea, olisiko ollut kolmas neljäs kurvi semmonen kivien väliin. Oikee kumminkin nyppylä yli. No, siitä sitä oppii. Joo, näin on. Päivän puheenaiheeksi nousivat luonnollisesti kilpailussa kokeiltavana olleet huoltotauot. Katsojen ja muun liikenteen kannalta ne varmasti puolustivat paikkaansa, mutta kilpailijoilta ne eivät kiitosta saaneet. Mulla on samat linjat kuin vippiautolla, mä taas pyöräsin. Ralli jatkuu ja Timo Kuukka painaltaa kolmospätkälle. Tässä vaiheessa Sjöberg ottaa vielä rennosti, kun ei tiedä mitä edessä on tarjolla. Ja pätkän puolivälissä oli kaksoisristeys, joka sinne saavuttaessa näytti jatkuvan lähes suorana yli tien. Mutta vanha tienpohja olikin kaivettu poikki ja uusi liittymä oli parikymmentä metriä sivussa. Timo Kuukalle tämä ei kuitenkaan tuottanut ongelmia, vaan mies leikkasi todella ahneesti nuo mutkat ja näin sinne saivat sitten merkitkin kyytiä. Mutta sitten tulee Sjöberg onnettomasti paikalle ja luulee tien menevän todellakin vanhaa pohjaa myöten. Eikä onnistu kääntämään enää sitten oikealle ajuuralle ja menettää tässä niin paljon aikaa, että heittää sitten keskeytyksen kehiin. Ja näin tilanteet sitten vaihtuvat heti kärjessä. Kolmas erikoiskokeen jälkeen kilpailun kärkeen siirtyy numerolla 8 matkaan lähtenyt Petri Kaura. Heikki Lappalainen nousee kilpailussa kakkoseksi vain 2 sekunnin päähän Kaurasta ja Jorma Rissanen puolestaan on 5 sekunnin päässä kolmantena. Marko Järvenpää on puolestansa Rissasesta 2 sekunnin päässä 4. ja 5. kaasuttelee Kari Nurmi 10 sekunnin päässä kärjestä, vaikkakin tässä on sitten hänelläkin happitilanteet. Thank you.
tilanne tämän kolmospätkän jälkeen on se, että Marko Mänty on päässyt karkaamaan 2 sekunnilla Ari Laivolan tullessa kakkosena. Jyrki Vuorinen puolestaan on 6 sekunnin päässä 3. ja hänestä sekunnin päässä Marko Korhonen 4. 5. yleiskilpailussa on Ari Saarikivi, eroa kärkeen 12 sekuntia. B-junnuissa Vesa Patja ei oikein päässyt tuntuun vauhtiin koko kisan aikana. Tämän kolmospätkän alku oli todella kapeaa syherryä, joka ei antanut tilaa minkäänlaiselle roiskimiselle, niinpä siellä sitten yritti rämpiä jatkoon erinäisiä automodifikaatioita. Alkupään syherryihin sortui muun muassa kilpailua alussa johtanut Seppo Kovanenkin. Kolmen pätkän jälkeen Janne Kuuru oli 3. 17 sekunnin päässä B-junnareiden kärjestä. Jyri Bolton matka katkeaa vetoakselin naksahtamiseen juuri kuvauspaikassamme. Ja meni vetariin. Toni Porola vaattaa tässä vaiheessa kilpailun kärjessä. Jantti Peltonen starretteineen speisaa 12 sekunnin päässä. Teemu Mäenpää puolestaan rypee risteyksessä seuraavana. Ja tässä kaasteleva Petri Kymäläinen oli kisan tässä vaiheessa 4. Ja seuraavana sitten huoltotauolle, jossa kuulemme paikassa ryppäneen Jarmo Hirvelän kommentit livenä. Se vähän hämäs se risteys mua. Sillä lailla, kun siinä oli ne merkit silleen vähän niinku, vaikka pitäisi tietää entuudestaan, niin sen seuraavan kurvin se ennakkomerkki. Niin mulle tuli semmoinen ajatus katkos siinä, mä ajattelin, että se kääntyy heti, kun siinä oli rako sinne mettä, että se tekee vaan ihan loivat ässät siinä. Ja mä yritin jo kääntää sinne oikealle, niin sit oho. Jotenkin alkaa kääntää vasemmalle, mutta ei se enää käänty. Sitten se meni sinne puolipylväitten päälle ojapohjalle. Joo, sit olisi pitänyt mennä vaan vauhdilla, sit olisi päässyt vähän oikaisen. Se oli nimittäin vanha tienpohja. Ai jaa, joo, en mä kerennyt kattoon. Ilkka Kiviniemeltä kysytään kommentteja sitten huoltotauoista. Renkaat ovat menneet huonoon kuntoon. Vielä. Kyllä, noilla vielä ajelee, ei siinä mitään. Mitäs tämä keskitetty huolto nyt, kun sitä on käytännön kokemuksia tässä? Onko tämä nyt kuljettajan kannalta hyvä vai huono ratkaisu? Todella huono ja renkaita menee tosi paljon, kun ei pääse vaihtamaan jäähtyyn edellisiä renkaita. Ja sitten ajellaan 2 pätkää peräkkäinsä kuumat renkaat ja mistä me lähtee pintaan, niin se on vaarallista. Onko tämä yleinen mielipide? Onko sinä jutellut muiden kanssa? Kyllä, ja kaikki on tähän mennyt samaa mieltä. Yleisten puolella 5. pätkä muutti kärkikamppailuja, kun Kuukka ja Kopra kaatoivat samaan reikään. Pekka Lemponen ajoi isomman luokan voittoon, Jorma Rissanen 2. vain 3 sekuntia Lemposelle jääden. Kari Nurmi oli 3. pätkän tilanteesta säikähtäneenä sitten luokan 3. Petri Strandeen toi sieransa kauden parhaaseen tulokseen 4. ennen Sami Nurmea. Kilpailu voitettiin kuitenkin pikkuluokan autoilla, kun Mikkelin Timo Viskarikka rautti komeasti kärkeen. 6 sekunnin päähän jäi Petri Kaura, joka valitteli sitä, ettei saanut väliaikatuloksia, jotta olisi osannut varoa. Luokan 3. oli Heikki Lappalainen. A-junnojen pikkuluokan voittoon ajoi kovan kisan jälkeen Jyrki Vuorinen. Hyvin hiilostanut Marko Mänty suistui asfalttiristeyksessä syvään ojaan. Saarikivi ajoi 2. ja 3. oli Marko Lehtonen. Isomman luokan voitti Mika Myllylän konerikon jälkeen Ari Laivola, joka näin sai balsamia parin keskeytyksen putkellensa. Marko Korhonen oli 2. ja 3. oli Minna Lindroos. B-junnojen yleiskilpailun voittoon ajoi isomman luokan kuljettaja Toni Porola. Tämän luokan 2. tuli Petri Kymäläinen ja 3. jätettiin Vesa Patja. Pikkuluokan voittoon ajoi yleiskilpailun 2. noussut Antti Peltonen. Pikkuluokan 2. oli Janne Kuuru ja 3. sijaan otti Sami Hietala. Ja sitten päättelemme kuvaukset täältä viimeiseltä erikoiskokeelta kilpailun voittajan Timo Viskarin esityksiin.
Näin on sitten edessämme viimeinen koitos. F-ryhmän tämän vuoden finaali ajettiin Mikkelissä, jossa kaikki sijat olivat sitten vielä katkolla. Näin oli odotettavissa upea grande finaali.